syyskuu etenee vauhdilla. Sitä ei tosin lämpömittarista oikein pysty päättelemään. On mennä ihan... Ei kyllä tuu heti mieleen syyskuu. Ainakaan niinku ihan turhaa mitkä farkut jalassa. Tosta voisi vähän huuhtaa sitä naamaakin, mutta... Kuuluuks veden olla vihreetä? Toi ei oikein houkuttele niinku, että vähän viilentäis naamaa, toi vihreä vesi. Se on vähän jotenkin oudo. Eiks vesi oo semmoista niinku väritöntä yleensä? Toi on jotain erilaista vettä. Meillä on täällä ihan evästä. Yritetään saada vähän tämmöstä syksyn fiilistä jotenkin niinku teennäisesti. Syksy saapuu ja omenat. Ja sieniäkin alkaa varmasti kohta pukkaamaan. No se varmasti sitten tulee selväksi jollain muillakin kanavilla. Mene ja tiedä. Kyllä siitä tämän tälläkin kanavalla vielä varmasti tulee havaintoesitys, niin kuin, että sieniä syksyllä. Kasvaa. Sana on taas hallussa. Omenat on hyviä. Ja siis kaupan omenat on pahoja, mutta nämä on hyviä. Puusta. Eikö kaupan omenat ole puusta? Mistä ne on? Kaupasta. Joo, ne kasvaa siellä kaupassa. Mielestäni kaupan pulla on hyvää. Joo, ei tästä tullut tämmönen pitänyt tulla, mutta, tai siis oli aihe, on aihe. Syksyn suunnitelmat. Joo, eli siis vähän yritetään nyt tosta, ettei, tai en mä oo seurannut, onks unsupaajia tullut, mutta yleensä tulee unsupaajia, kun tulee tommosia liikaa, tollasia kaikkia puimureita, niin kuin esimerkiksi niitä puimureita ja aika paljon kesällä tuli just niitä pelkkiä jotain kaupunki semmosia ja et ei niitä oo, ei tää, et nyt alkaa tulee semmoista niinku vähän maanläheisempää maanläheisempää ei oo tulossa, mutta siis tämä naama näkyy enemmän nytte ja onhan se tossa näkynytkin, mutta sit niinku tai että se just se kesä, heinä, elo, just noita pyöräretkiä, niin silloin ei oikein... En mä, jos mä meen johonkin Espooseen tai johonkin, niin en mä sinne me kuva, niin kuin tekee jotain... En mä sinne asti me vaan niin kuin tekee jonkun 5 minuutin puhevideo. Mutta... Jotain niinku, ettei kannata masentua noista. Mä tiedän, ei ne oo semmosia niin kiinnostavia. Mutta syksyn tuulet alkaa puhaltamaan ja... Niinku...
mitä mun pitää, en mä tiedä. No ei kai tässä sitten. Joo. Ei mulla menee aina fiilis, kun on tää, että se menee toi tommoseksi. Mut tässä tuli oikeastaan... Ei se sana on nyt hallussa, se ei oo ikinä hallussa, mut tota... Ei me nyt jaaritella muutenkaan, tehdään vaan tämmönen pieni pikapäivitys. Joo, moikka!